sanoo porilainen. Ja Eima. Ne ovat länsirannikon perusfilosofiaa, niin kuin myös porilaismurteinen lause. En mä vie tie, mihin tie vie. Vapaasti suomennettuna se kuuluisi vaikka, että karhun kaupungista ollaan. Porilainen karhu on leppeä ja iso. Sen kämmenet ovat leveät ja vahvat. Karhu suojelee vanhaa, mutta nuorekasta kaupunkiaan. Nuorekas kaupunki Pori on jo syntyjään. Suomen herttua Juhana oli vain 18-vuotias perustaessaan Porin kaupungin vuonna 1558. Silloin kuljettiin pakenevan meren ja nousevan maan perässä Teljan ja Ulvilan kautta Porin nykyisille sijoille. Tämä kaupunki on jokea myöten tullut ja merestä noussut. Ja nousee yhä, vuodessa muutaman millin, silmäterän verran. On väitetty Porin olevan kaupunkina liian iso ollakseen näin pieni. Niin tai päinvastoin. Liian pieni ollakseen näin iso. Liki 80 000 asukkaan teollisuus- ja satamakaupunki on tullut haasteettensa eteen. Rakennemuutokset ovat ravisuttaneet Poriakin. Moni raskaan teollisuuden työpaikka on hiljennyt. Porin rannikkokaupungista kauneimman on ollut luotsaannuttava uusille kursseille. Poria on sanottu Suomen Venetsiaksi. Kaupungin talon seinässäkin on koukut gondolien kiinnittämistä varten. Työttömyys on Porissa huidellut maan korkeimpia lukemia, 10% paremmalla puolen. Mutta toisin kuin Venetsia, Pori ei ole jäänyt odottamaan mereen vajoamistaan. Olkaa hyvä. Jaha, se on mulle. Vanha saa väistyä uuden tieltä. Uusia rakennuksia nousee. Mittavia tiehankkeita toteutetaan. Pori on investoinut tulevaisuuteen. Kaupungin historian suurin hanke, Tahkoluodon syväsatama, on valmiina hyödynnettäväksi. Ja työttömyysluvut on päättäväisesti käännetty laskuun, kun Porissa on keskitytty pienen ja keskisuuren yritystoiminnan kehittämiseen. Ilmapiiri on myönteinen. Täällä ei yrittänyttä laiteta. Porilla on voimakas haku päällä ja kaupunki tulee yrittäjiä vastaan. Tervetuloa hyvät ihmiset Radio Porin iltapäivälähetyksen seuraan. Studiossa on kanssanne Syrjän Juha. Sen kummemmitta alkupuhetta tämä ohjelma tempaistaan käyntiin Porin kaupungin perjantaisilla tiedotteilla. Pienyritykset ovat oleellinen osa Porin taloudellista perustaa.
paperit taitaakin sitten olla kunnossa. Kyllä. Joo, onnea uudelle yritykselle. Kiitos. Tontein ja teollisuushalleiden on saatu myös uusia yrityksiä ja uutta väkeä kaupunkiin. Ja mikä ettei. Onhan Pori yksi Suomen kauneimmista kaupungeista. Se on sitä läpi vuoden. Kesällä liikkuvat matkailijat tuntuvat Porin vaikkapa Yyterin mittaamattomista sannoista, meren tuoksusta. Porin teatteri on vanha kuin synti ja yhtä kaunis. Pori tunnetaan myös kansainvälisistä jazz-festivaaleistaan. Porin taidemuseosta on nopeasti kehittynyt taiteen ystävien vaelluskohde. Ja tori sitten. Joka on kerran haukannut nahkeasta, tekee sen varmasti uudestaankin. Mutta Pori on paljon muutakin kuin nämä nähtävyytensä. Asukkailleen Pori tarjoaa hyvän kaupungin elää. Pori on investoinut tulevaisuuteen myös elämisen laadussa. Kehittyvä kaupunki panostaa tietysti koulutukseen. Ja kun perusta on kunnossa, voidaan potkua työllisyyden hoitamiseen hakea ammatillisesta ja erityiskoulutuksesta. Thank you.
aloitettaisiin teko tekstin käsittely ohjelma. Ensin annetaan käyttäjätunnus, joka on 3 merkin mittainen. Ammatillisella koulutuksella on Porin kaupungissa pitkät ja vankat perinteet. Porille on ominaista, että kaupunki itse omistaa pääosan ammatillista koulutusta antavista oppilaitoksista. Ainoastaan noin 10% ammatillisesta koulutuksesta Porissa on muun kuin kaupungista. Ainoa valtion oppilaitos Porissa on Porin sairaanhoito-oppilaitos. Eikä yksin leivästä. Vapaa-ajan viettoon Pori tarjoaa 1001 mahdollisuutta. Jos liikuttaa. Leikittää. Tai laulattaa. Sä meren näet, tai jatsarit Porin palat uudestaan. Sä yrität, sä uskallat tuu tänne asumaan. Ei huomenna, ei eilenkään me tätä päivää eletään. Ne rakenteet, ne muutokset, päret Poriin. Pori on pelissä mukana. Rauma Repola Oy on monialayritys, jonka toimialoja ovat telakka- ja meritekninen teollisuus, konepajateollisuus, kemiallinen ja mekaaninen metsäteollisuus sekä pakkausteollisuus. Yhtymän painopiste on Länsi-Suomessa, ja Porin tuotantolaitokset ovat selkeästi suurin kokonaisuus Rauma Repolassa sekä liikevaihdollisesti että työllistäjänä. Tulevaisuudessa metalli- ja metsäteollisuus säilyvät Rauma Repolan päätoimialoina. Raskaan perusteollisuuden rinnalle on kuitenkin tulossa yhä enemmän kevyttä ja pitemmälle jalostettua tuotantoa. Yhtymän kaikki toimialat ovat hyvin edustettuina juuri Porissa, joskin uudistuminen merkitsee myös kansainvälistymistä. Rauma Repola on silti tulevaisuudessakin vahvasti Porissa toimiva yritys. Kemira Oy, vuorikemian tehtaat Meriporissa, valmistavat korkealaatuisia titanidioksidipigmenttejä, pääosin maali-, paperi-, kumi- ja muoviteollisuuden käyttöön. Kemira on maailman 5. suurin TiO2-pigmenttien valmistaja. Vuorikemia edustaa vientiteollisuutta parhaimmillaan. Pääosa tuotannosta markkinoidaan Fintitan nimellä eri puolille maailmaa päämarkkina-alueena Eurooppa. Vuorikemia panostaa voimakkaasti tutkimus- ja kehitystoimintaan. Kehitystyön tuloksena syntyy myös